Oletko haaveillut uudesta kodista, joka tuntuisi omalta heti ensi hetkestä lähtien? Kun varaat kodin meiltä ajoissa, saat vaikuttaa sen jokaiseen yksityiskohtaan, kuten lattiakuoseihin, seinäsävyihin, kylpyhuonelaattoihin, keittiökalusteisiin, työtasoihin ja vetimiin. Meiltä kodin ostaessasi et ole valintojen kanssa yksin. Ammattitaitoinen sisustussuunnittelijamme auttaa sinua valinnoissa, ottaen huomioon toiveesi ja erityistarpeesi. Yhdessä suunnittelette teidän perheellenne harmonisen ja toimivan kokonaisuuden. Moni asiakas yllättyy siitä, kuinka lyhyt aika on rakentamisen aloittamisesta siihen päivään, kun kaikki pintamateriaalit tulee olla valittuina. Asuntokaupat meidän kanssamme etenee siten, että ensin kohde tulee ennakkomarkkinointiin. Ennakkomarkkinointivaiheessa voit varata asunnon meiltä. Tämä varaus ei ole vielä sitova. Kun kohteesta on noin 50% asunnoista varattu, pääsemme tekemään RS-asiakirjoja ja muita tärkeitä dokumentteja asuntokauppoja varten. Ja kun ne ovat valmiita, voimme tehdä kauppakirjat kohteesta. Heti kauppakirjojen kirjoittamisen jälkeen asiakas voi varata minulta sisustussuunnitteluajan. Yleensä asiakkaat ovat varsin innokkaita ja tekevät tämän varauksen jo viikon 2 kuluessa asuntokaupoista. Suurin osa pintamateriaalivalinnoista tehdään laajasta ja laadukkaasta tuoteperheestämme ja ne sisältyvät hintaan. Erityistoiveet kuten kivitasot, valaistusratkaisut tai pienet rakenteelliset muutokset voidaan toteuttaa lisähinnasta mahdollisuuksien mukaan. Me takaamme, että asunnot valmistuvat ajallaan ja ne luovutetaan asiakkaille virheettöminä. Sen takia valinnat on tehtävä tiettyyn päivään mennessä. Ne asunnot, joita ei myydä rakentamisen alkuvaiheessa, suunnittelen minä sisustussuunnittelijan ammattitaidolla. Jokainen asuntomme on yksilöllinen ja harmoninen kokonaisuus, eikä yksikään asunto ole täysin samanlainen. Parasta on, kun koti varataan ajoissa ja asiakas pääsee itse vaikuttamaan. Olemme saaneet paljon kiitosta tästä ainutlaatuisesta mahdollisuudesta suunnitella kaikki kodin pintamateriaalit yhdessä sisustussuunnittelijan kanssa. Tutustu ennakkomarkkinoinnissa oleviin kohteisiimme ja varaa kotisi ajoissa. Suunnitellaan yhdessä sinun unelmiesi koti.